pääosin Jätkäsaareen. No niin, seuraavaksi tulemme tänne Tapiolan asematunnelin, asemahalliin. Tää on noin 16 metriä korkea, 23 metriä leveä ja yli 200 metriä pitkä. Tästä noin puolet jää sitten asemalaiturin käyttöön. Vasemmalla nähdään oranssi on porajumbo, jolla näitä panostusreikiä porataan. Harmaa kalusto. Seuraavana on betoniruiskurobotti, jolla pumpataan ja ruiskutetaan betoni näihin kallioseiniin. Nyt tulemme tähän ison kuilun, Merituuletien kuilun kohdalle. Tässä on aseman läntinen sisäänkäynti, jos tulee liukuportaat alas. Vasemmalla on pieni nökärre vielä kiveä, jonka louhinta sekin valmistuu ensi viikon aikana. Sitten on Tapiolan kivet irrotettu. Tapiolan asema länsipuolella on kääntöraide. Tulevaisuudessa länsimetro ajaa 2 linjaa. Matinkylä, Vuosaari ja toinen on Tapiola, Mellunmäki. Ja tämän toisen linjan metrojunat kääntyvät tässä Tapiolan jälkeen olevassa kääntöraiden hallissa, joka on näiden eteläisen ja pohjoisen ratalinjan välissä. Metrotunneli louhintavaiheessa on noin 6 metriä korkea ja 6 metriä leveä. Ja louhinnan jälkeen kaikki kalliotilat on luitettu teräspultein. Tänne on asennettu salajat, jotta jäljelle jääneet pienet vuodot ohjataan sitten radan kuivatuskerroksiin. Ja loppujen lopuksi niin pinnat on kaikki kuorutettu tämmöisellä ruiskubetonilla, mikä näkyy nyt harmaana tuossa kallion pinnassa. Louhinnat on saatu päätökseen ja osittain ovat jo alkaneetkin, niin rakennusurakat käynnistyvät. Eli Otaniemessä ja Keilaniemessä tehdään jo asemia. Jokainen asema on oma urakkakokonaisuutensa näiden louhintojen jälkeen. Ratalinjoille tulee vielä omat urakoitsijat tekemään kuivatusjärjestelmiä, rakennekerroksia ja asentamaan poistumista ja elementtejä. Esimerkiksi tuossa Tapiolan aseman kohdalla niin olimme noin 30 metriä maanpinnan alapuolella. Eli tehtävät rakenteet ja rakennukset ulottuessaan maanpinnalle niin vastaavat noin 10-kerroksesta kerrostaloa, eli rakennustyöt maan alla on mittavat. Tarkkasilmäisimmät tässä etupenkistä saattaa nähdäkin tuolla edessäpäin näkyy valoa tunnelin päässä, niin siellä on meidän seuraava asema länteenpäin, eli urheilupuiston asema, joka näistä kaikista muista asemista poiketen niin on avokaivantoon tehty asema. Metrolinja menee koko matkallaan niin kallion sisässä.
nyt lähdetään täältä eteläistä ajotunnelia takas maan pinnalle. Tänään jo tuli tunnelin kautta, niin nyt vasemmalla puolella näkyy sisäänajon rampit niin tänne Tapiolan keskuspysäköinnin tiloihin. Länsimetrossa rakentuu automaattimetro, joka valmistuessaan 15 vuoden lopussa niin kulkee aluksi kuljettajien kanssa, mutta kaikki kaluston muutostyöt ja uuden kaluston hankinnat tähtää siihen, että lyhyen siirtymäajan jälkeen niin Länsimetrossa pystytään siirtymään täysin automatisoituun liikenteeseen. Konkreettisemmin automatisointi matkustajille näkyy näissä asemilla kulku tapahtuu sitten lasisten ovien kautta sinne metrojunaan. Tällä hetkellä metroa rakentaa noin 800 urakoitsijan työntekijää sekä noin 300 suunnittelijoista ja rakennuttamistehtävistä koostuvaa henkilöä. Tulevaisuudessa nyt kun rakennusurakat sitten alkaa, niin väkimäärä työmaalla se lähes kaksinkertaistuu. Jos teille tulee kysymyksiä mieleen, niin voitte huudella sieltä, niin mä yritän vastata parhaan kykyni mukaan. Petteri, onks tää se bussi? Koska se menee tonne tunneliin. Joo, tällä käytiin jo. Se oli yksi kierros. Se oli yksi kierros, joo. Näkikö siellä mitään? Jotain? Näki. No niin, hyvä. No työn aikana kun sitä tehdään, niin siellä on ihan pimeätä. Nyt siellä oli vähän laitettu valoja. Näkee paremmin. No niin, sellaisia tiloja Länsimetron porukka tuonne urakoitsijoiden avustuksella tekevät. Ja varmaan suurenkin joukon arkielämässäkin ollaan kuuluttu erinäisen tärinän muodossa. Mutta
Toivon, että löydätte Länsimetron sitten sen valmistuttua ja rupeatte käyttämään sitä jokapäiväisessä liikkumisessanne. Ja Tapiolakin sitä kautta niin saa kenties uutta asiakaskuntaa sitten. Tässä vaiheessa kiitän omastani ja Länsimetron puolesta mielenkiinnosta tätä kierrosta kohtaan ja toivottelen oikein hyvää sunnuntain jatkoa ja tosiaan tervetuloa käyttämään Länsimetroa sitten sen valmistuttua. Kiitoksia. Kiitos.